Mä luulin jo päässäni eroon tästä keskustelusta, kun tein täsmälleen saman aiheisen videon pari vuotta takaperin. Mutta jotenkin mä osaan aina aliarvioida, miten paljon fanipojat tarvii validaatiota niiden jollain tavalla oikeelle näkemykselle konsolivalinnasta. Ja siis kyllä mä tavallaan ymmärrän. Se sattuu aivan järkyttävästi sieluun, jos kalliin oston jälkeen toteaa, että ai hitto, olisikin pitänyt hommata se toinen. Eikä tilanne ole yhtään sen parempi myöskään teillä PC-elitisteillä, jotka olette arvatenkin savuavin käsi jo kirjoittelemassa siellä, että osta PC. Jätän kuitenkin teidän käsittely johonkin toiseen kertaan. Siispä, kannattaako ostaa PlayStation 5 vai kannattaako ostaa Xbox Series X? Vai kannattaako ostaa kumpaakaan? Miksiköhän hitossa mä nyt taas teen tätä videota? Lähdetäänpä siitä, että mikä näissä molemmissa laitteissa on hyvää. Ja se on lähtökohtaisesti kaikki. Molemmat laitteet sisältää erittäin paljon suorituskykyä tuollaisiksi 500-600 euron pelilaitteiksi. Mä voin täällä perinteisesti heitellä jotain mallinumeroita ja gigahertsejä, että varsinkin Xbox-pelaajien virtuaalipippelit kasvaisi joku pari metriä, mutta en nyt yritä saada niitä aukomaan päätään. Pääasia on se, että pelit näyttää todella hyvältä molemmilla laitteilla ja 60 ruudun päivitys on vihdoin konsolipelaajillekin arkipäivää. Eikä se vaadi sitä, että peli muuttuu automaattisesti joksikin muovailuvahan teokseksi. Jos nyt Xbox-pelaajat haluaa välttämättä päästä flexailemaan, niin Series X:ssä on aavistuksen verran enemmän graafista suorituskykyä, jolloin samat pelit pyörii yleensä pikkusen korkeammalla resoluutiolla sillä laitteella. Mutta ero ei usein ole niin merkittävä, että siihen kiinnittäisi pelatessa huomiota. Lähinnä tää on iso juttu niille, jotka oikeasti tuijottaa sitä ruutua suurennuslasilla, ihan vaan että saisi tekosyyn aukaa päätään pleikkarilla pelaaville kavereilleen. Ylipäätänsä nämä multiplatform-pelit ei muutenkaan edusta sitä grafiikan eliittiä, ja grafiikkoja ihmetellessä kannattaakin pelata jotain yksinoikeuspeliä. Tai ainakin Sonyn puolella noin yksinoikeuspelit on tosi häikäisevän näköisiä. Xboxillakin ne voisi olla, jos niitä vaan olisi. No, ei nyt keulita liikaa. Graafisen suorituskyvyn lisäksi toinen selkeä päivitys viime sukupolveen verrattuna on nopea SSD-tallennustila. Takana on ne ajat, kun joku oven avaaminen aiheutti niin pitkän latausruudun, että siinä kerkesi käydä paskalla ja keittää kahvit. Tän huomaa joidenkin pelien kohdalla todella selkeästi, eikä viime sukupolven konsoleihin halut enää ton takia palata. Tämä on varmasti myös poistanut jotain pelikehityksen rajoitteita, eli siis uusia pelisuunnittelullisia ideoita pystyisi varmasti kehittämään tämän ansiosta. Niitä ei ole vaan ihan kauheasti näkynyt, koska aikaisemmin myllänneen mikrosirupulan takia kukaan ei oikein uskaltanut tehdä pelejä pelkästään tälle modernille sukupolvelle. Nythän siis molempia konsoleita pitäisi löytyä ihan kaupan hyllyltä, ja toivottavasti tämä näkyisi myös pelisuunnittelussa molemmilla laitteilla. Tai jos fanipoilta kysyy, niin arvatenkin pleikkarilla jotenkin merkittävästi enemmän. PlayStationin tallennustila on nimittäin tällä kertaa aavistuksen nopeampaa, toki sitä on myös kääntöpuolisesti hiukan vähemmän. Eli jos kehittäjät on käyttänyt vähänkin vaivaa optimointiin, niin Sonyn laitteella pitäisi ladata sekunti tai pari nopeampaa. Eli siis W-pleikkarille, mutta nyt ollaan kyllä taas oikeasti sellaisessa marginaalipelissä, että ei se ketään oikeeta ihmistä kiinnosta. Jokainen huomaa, kun viime sukupolven minuutin latausajat tippuu 10 sekuntiin, mutta en ole vielä ikinä kuullut kenenkään sanovan, että voi ei, mun Xboxilla lataus kestää 11 sekuntia 8 sijasta, miten mä voin elää? Eli siis itse laitteet on todellisuudessa melkein identtiset muovikuorrutteiset metallipalikat, joilla pelaamisessa ei huomaa paljoa eroa. Isot kiisteltävät erot tuleekin siitä, että millä pelataan ja mitä oikein pelataan. Vai pelataanko ollenkaan? Molempien kapulat on hyvät, mutta pleikkarin DualSense on vaan ominaisuuksissa parempi. Tarkemmat ja laajemmalle ulottuvat tärinäominaisuudet ja mukautuvat liipasimet on vaan yksinkertaisesti uudempaa ja parempaa teknologiaa. Ja taitaa ne saada poiskin, jos joku ei oikeasti pidä niitä päivityksenä. Kuitenkin Xboxin ohjain sopii ainakin mun käteen pikkusen paremmin, joka on tärkeetä. Vaikka ominaisuudet olisi priimaa, niin kiva jollain ohjaimellaan pelata, jos tuntuu, että se muoto tappelee aktiivisesti sua vastaan. No mut ei siis kumpikaan tappele, ja sen takia kokonaisuutena DualSense on musta se parempi palikka. Niitä toki joutuu myös ostamaan aika suolaisilla hinnoilla. Series X:ähän pystyy käyttämään myös Xbox Onein ohjaimilla, mutta eipä tää taida koskea kuin niitä 6 ihmistä, jotka osti Xbox Onein Suomessa. Niin ja Xboxin ohjaimet toimii jostain syystä vieläkin pattereilla. Siis onhan näissä jotain etujakin, mutta tulehan tästä vähän sellaista retrovibaa.
Viimeisenä näitä erottaa käytännössä enää pelit, jotka on paremmat pleikkarilla. Siis tietty nääkin on mielipideasioita, eikä kaikki tykkää siitä, miten jokainen Sonyn eksklusiivinen peli on nykyään sellainen kolmannen persoonan tarinavetoinen toimintaseikkailu, jossa hahmot pölöttää ihan taukoamatta ja puolet pelistä tapahtuu kauniisti koristelussa putkissa. Ja joo, onhan näissä elokuvapeleissä omat ongelmansa, myönnetään. Mutta mitä Xboxilla on? Forza Horizon 5, Halo Infinite, sekin oli vielä ihan rikki viimeksi, kun siihen koskin. Vanhempia yksinoikeuspelejä toki löytyy jonkun verran, mutta onhan tää nyt sääli, ettei Xboxin omilta studioilta oo vielä tullut juuri mitään merkille pantavaa. Toki ne omistaa nykyään Bethesdan ja näillä näkyvin kohta myös Activision Blizzardin, että eiköhän tää ongelma jossain kohtaa ratkea. Ja perinteisesti tällaiseen kapitalistiseen tyyliin, että heitetään vaan rahaa ongelmaa ja toivotaan, että jotain tapahtuu. Pleikkarille on jo nyt tullut Ratchet & Clank Rift Apart, Spider-Man Miles Morales, Demon's Souls remake, God of War Ragnarok, Horizon Forbidden West, The Last of Us Part 1 sekä just mahdollisuus erinomaiseen VR-kokemukseen. Siis en ole rehellisesti sanottuna kauhean tyytyväinen tohonkaan kattaukseen, mutta tossa on selkeästi edes jotain yritystä. Näistä peleistä pitää kuitenkin maksaa, ja paljon. Ylipäätänsä koko konsoli maksaa hiukan Xboxia enemmän, ja jokainen uutuuspeli on joku suolaiset 80 euroa PlayStation Storessa. Mä oon nyt yli vuoden omistanut myös Xbox Series X:n, jolla on pelannut ihan silleen epäaktiivisen aktiivisesti. Ja arvatkaa, monestako pelistä mä oon maksanut. 2! Kirjaimellisesti 2! Toinen on 20 vuotta vanha lumilautoilupeli, joka pyörii taaksepäin yhteensopivuuden kautta noin 4K:na, joka on muuten mahtava ominaisuus Xboxilla, jos tykkää vanhemmista peleistä. Ja toinen on tarjouksesta ostettu Witcher 3, koska se sai uuden sukupolven päivityksen, enkä ole vieläkään pelannut sitä. Kaikki loput pelit, mitä on pelannut koko laitteella, on ollut Xbox Game Passista. Ja myös kaikki uudet Xboxin omat pelit, eli ne laitteen kaikista kiinnostavimmat pelit, jos niitä nyt ikinä tulee, tulee sinne kans. Jos mä en olisi tällainen kultalusikka peräsuolessa hienosteleva sisällöntuottaja, joka saa näitä pelejä jatkuvasti ilmaiseksi, mä olisin käyttänyt näihin pleikkarilla ostettuihin peleihin jo satoja euroja enemmän. Mutta toisaalta mua ei myöskään haittaa maksaa hyvistä peleistä. Ne vaan sitten tosiaan sais ollakin hyviä pelejä. Mä en tosiaan tiedä, ootteko te jo tajunnut, että mitä mä oon ajanut tällä mun pohjustuksella takaa. Kannattaako ostaa pleikkari? Kannattaako ostaa Xboxi? No en minä tiedä. Molemmat on hintalaatusuhteeltaan oikein erinomaisia laitteita, eikä mua varsinaisesti kaduta kummankaan laitteen hommaaminen yhtään. Mutta minä oon minä. Tosta sais muuten joku ihan jäätävän huonon biisin. No ja suurin osa tuntuu tykkäävän pleikkarin yksinoikeuspeleistä enemmän, mutta samaan aikaan niistä pitää myös maksaa. Jos sä et tykkää Sonyn peleistä ollenkaan, niin voi todellakin olla parempi idea hommaa Xboxi. Jos sua hajottaa venailla 3 sekuntia pidempään latausruuduissa, kannattaa ehkä hommaa pleikka. Jos sä tykkäät Sonyn peleistä, mutta samaan aikaan saat kauhean virtuaalipippelin pidennyksen aina kun sä kuulet isomman numeron, ja oot esimerkiksi persaukinen, niin en mä tee sitä päätöstä sun puolesta. Ainut asia, mitä mä voin tehdä, on listata nää molempien laitteiden edut. Sä ainoastaan osaat sanoa, että kuinka paljon sä priorisoit mitäkin asiaa. Todennäköisesti jostain pitää joka tapauksessa kompromisoida, koska ei oo yksiselitteisesti parasta laitetta. Jos toinen laite olisi jokaisella osa-alueella parempi, niin eihän tästä asiasta edes kiisteltäis. Mä itse suosin pikkusen pleikkaria tällä hetkellä, koska mä tykkään niiden peleistä enemmän. Eikä mua haittaa maksaa niistä, koska no, enhän mä edes maksa niistä. Mutta mä en yritä koskaan väittää, että se olisi jokaiselle parempi laite, tai että jokaisen kannattaisi mennä ostamaan nimenomaan se. Ja mä lopetan esimerkiksi kaupalliset yhteistyöt pleikkarin kanssa heti, jos ne yrittää saada mut sanomaan jotain sellaista. Ymmärtäkää laitteiden erot, pohtikaa omia prioriteetteja, hommatkaa laite ja nauttikaa pelaamisesta. Siis joo, draama on ajoittain ihan kivaa, mutta ei kannata lähteä tästä ihan syyttä suotta hakemaan sellaista. Tai siis sinänsä se on mulle aivan täsmälleen sama, että miten te käytätte teidän vapaa-aikanne. Mutta itelle ainakin tää väittely alkaa maistumaan hiukan puulta.
ei kuitenkaan yhtä puolta kuin näiden videoiden